Mehän synnyttiin 1.3.1976 ja nähdään taisi ensimmäisenä tulla tähän maailmaan. No niin, se taisi olla ne 18 ratkaisevaa minuuttia. Syntymästä astihan sitä on aika lailla samoja polkuja kuljettu. Koulut on käyty yhdessä. Niin, ja lähdettiin lukkeen samaan yliopistoon sähkötekniikkaa ja kaikki tutkinnotkin suoritettu samana päivänä. Paitsi sitten tietenkin tämä väitöstilaisuus oli kuitenkin peräkkäisinä päivinä. No joo, pisin välimatka. Olisiko se silloin, kun mä olin sillä tutkijavaihdossa Trentossa Italiassa? Se taisi olla silloin, kun mä olin konferenssissa Vancouverissa esittämässä esitystä ja nämä olit täällä Oulussa. No täällä Oulussa edelleen asutaan. Talot on sentään eri puolilla joki, että on saatu vähän etäisyyttä. Kuitti.